Hei Elli! Hei! Sä oot Halo Helsingin solisti ja sä oot tänään saanut uuden pyörän. Mikä fiilis? Sanaton fiilis. Mä oon niin iloinen. Tää on mun ensimmäinen uusi pyörä ja tää tuli niin oikeeseen saumaan. Mun edellinen on kuollut ja sitten on vaan sellainen pieni potkulauta, niin tää on niin täydellinen. Olen kiitollinen. Me ollaan nähty sut vetelemässä sillä sun potkulaudalla, mutta sekin vissiin hajos. Se hajos joo ja sit mä ostin uuden, mutta sekin on, että sille ei ihan hirveän pitkään ja matkaa pysty menemään. Mut miten, sä asut vissiin jossain aika keskustassa, että tää on sulle aika ideaali tämmönen kaupunkipyörä. On! Joo, täällä pääsee joka paikkaan. Ja sulla on nyt tää punainen poni, niin oliks tää semmonen, mikä oli sun mielestä kaikkein ihanin? On. Tää oli ihana. Mä katsoin niitä kaikki. Ne oli kaikki aika siistejä. Se pinkki oli siisti, mutta kyllä tää punainen on mun. No se on aika sun näköinenkin ja se sopii sun kenkiinkin. Miten, hei sä kyselitkin, sä olit ajatellut jo heti, että sä haluaisit ehkä tähän jonkun korin. Joo, mä ajattelin just siihen, koska mulla on tosi harvoin tuo reppu. Yleensä mulla on vaan joku kangasröttökassi. Ja sitten se on tosi kätevä sen saa aina tuohon, mutta katsotaan. Toisaalta tää on myös siistiä, että sit mä pystyn kyysää kahta ihmistä samaan aikaan. ja takatarkalla, jos sitä ei korjaa. No mites, eli nyt tärkeä kysymys, kypärä. Onko sulla jo kypärä hammattuna? Ei oo vielä. Pitäis kyllä hankkia. Millaisen kypärän, jos sä saisit itse suunnitella itsellesi kypärän, niin millainen se olisi? Semmonen joku sellainen tosi pyöreä. Tai joku kolmiokypärä. Mutta olisiko se turvallinen? Niin se ei välttämättä, mä en tiedä, kun sit jos ne se maahan, niin sulla on semmonen juhlahattu. Mut eli joku pyörä. Mansikkahan sopisi tähän aikaan. Joo, mansikka on semmonen hyvä. Sellainen mistä tulee tupsu. Joo. Semmonen, se olisi tosi hyvä. Hei Elli, teillä menee ihan sairaan hyvin Halo Helsingin kanssa. Teidän maailman toisella puolen biisi on tällä hetkellä niin kuin yksi Suomen soitetuimmista radiobiisistä. Kakkosena se on ainakin nyt ollut. Niin miltä susta tuntuu? Yllättikö tämmönen suosio, että yhtäkkiä te oottekin kaikkialle, kaikki haluu teidät? Yllätti. Kyllä se yllätti. Se oli tosi... Mä en osannut yhtään niin ajatella ensinnäkään, että me laitettiin sitä sinkkubiisiksi koko biisiä, mutta sitten laitettiin ja onneksi laitettiin, koska se on mennyt ja mä oon tosi iloinen siitä. Siitä on tullut sen myötä niin kuin vähän erilaista kuulijakuntaa taas. Se on tullut vanhempaakin porukkaa ja se on kiva. Niin, no sä olit ainakin täällä Formista, olitte keikalla reilu viikko sitten ja silloin niin kun katsoi sitä yleisöä, mitä teillä on, niin teillä on niin ihan pieniä lapsia, mutta sitten on myös vanhempia. Tuleeko teille palautetta siitä myöskin ihan vanhemmilta, että mitä ne on tykännyt? Joo, yleensä jotenkin niin klubikeikkojen jälkeen on jotkut tullut. Mä muistan ikuisesti sellainen ihana vanha mies, tuli tai vanha, siis aikuinen mies, tuli selittämään omia kertomaan omia elämän tarinoita ja sillä oli niinku vähän huolia, tai siis huonojakin juttuja tapahtunut ja sit se oli musta niin hienoa, että hän oli saanut voimaa just meidän yhdestä biisistä ja tälleen, niin mä en ikinä unohda sitä, se oli hieno hetki. Siitä tulee hyvä. Mites sitten, jos ajatellaan tätä sun pyörää, niin onko sä miettinyt tälle jonkun nimen? En vielä. Mun potkulainen nimi on Rocket, mutta mä en vielä tiedä tän nimeä. Joku Vääkkyli voisi olla. Vääkkyli. Onko sä sit miettinyt, että ehkä joskus vaikka Halo Helsingin tulevilla levyillä, niin saattaa olla jopa biisi sun pyörälle? Varmasti. Kyllä. Se on ihan varmasti siellä. Sä sanoit ainakin äsken tossa, että nyt sä aiot ajaa ihan joka paikkaan tällä ja sä aiot huomenakin viettää sun vapaa-aikaa niin vaan kruisailemalla pyörällä. Niin oliko tää oikeesti semmonen ihana juttu? Tää on oikeesti, koska mä en tiedä mitään ihanaa, kun vaan luurit korvaa musaa ja sit pyörää. Ja nyt kun on vielä nämä säät, niin tää on ihan täydellinen. No mikä on täydellinen biisi tällä hetkellä pyöräilyyn? Mikäköhän? Mulla tulee koko ajan sekoituksella sieltä ihan Juisesta, Paloma Feittiä ja kaikkea siltä väliltä. Mut ehkä vois taas ottaa Soul Captain -bändiä tai Moby. Se on hyvä pyöräilys. Ja laulella mukana tietenkin. Eli nyt sun kesään kuuluu keikkailua. Joo. Sä oot poikien kanssa paljon keikoilla. Ja Halo Helsinki, onko teillä tulossa uutta sinkkua jossain vaiheessa? Se tulee syksyllä. Joo. En vielä paljasta, mikä se on, mutta syksyllä se tulee. Ja nyt koko kesä keikkaa ja ehkä vois yrittää myös samalla kirjoitella uusia aiheita ylös ja semmoista. Alkaa inspiroitumaan tästä. Aiotko sä ottaa ponin ehkä jopa keikoille mukaan? No, mä en tiedä, mahtuuko tää meidän keikkabussin sinne taakse, kun mä pelkään, että kaikki kamat kaatuu tän päälle, sitä menee rikki. Mä en uskalla. Mutta kyllä mä ajattelin itse Suomen ehkä polkea treenikselle tällä. Tulee semmonen aamulenkki ennen keikkaa. Se on ihan hyvä. Ja sä sanoit, että sä haluat ehkä hankkia tähän varmuuden vuoksi toisenkin lukon. Joo, kyllä. Mulla on semmonen kova harrikkalukko, niin mä laitan sen vielä. Älkää varastako tätä pyörää. Eli
Ellillä on tunturin poni ja tää oli mieluisa lahja sulle. Oikein ihania pyöräilyhetkiä ja toivottavasti teistä retkiä ja toivottavasti teistä tulee erottamattomat ystävät. Meistä tulee. Kiitos tuhannesti. Oikeesti. Kiitos. Ole hyvä.